sanoin, että mä tykkään ulkoilusta, niin mä nyt ihan tätä tarkoittanut. Tässä ei ole mitään järkeä. Päinvastoin, sulla tulee tosi hyvä olo ja lämmin, kun sä nouset tuolla. Kyllä sä pystyt siihen. Juu. Mut hei, mitä jos sä menisit eka? Okei, mut tuut sit heti perässä, koska mä en nouse ennen kuin sä tuut tonne. Joo. No niin, älä siinä virnuile, ole hyvä. Joo. Ei tää olis kylmää! Joo, siltä näyttää. Alat tulla nyt!